Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskats täällä. Ja nyt olisi siis mun elämäni täyttymys. Meikä vihdoin sai ostettua GoProon, tai ei itse asiassa GoProon, mutta vähän tämmösen halvemman version, itse asiassa aika hyvänkin. Ja tää on siis halvan miehen GoPro, jos nyt noin voi sanoa. Elikkä meikä osti tän Helsingistä Jumbosta tämmösen Denver-merkkisen tämmösen Action kameran, joka kestää 55 metriin tuota syvyyteen mennä vetteen. Sitten tällä voi kuvata 1080p, että se on mulle ihan tarpeeksi hyvä, koska mä en todellakaan 4K-resoluutiolla tee yhtään mitään, koska mä en YouTubeen halua upata semmoseen ja mulle kestäisi muutenkin ihan vitun kauan. Kuvia voi tällä ottaa 8 megapikselin tarkkuudella ja sitten tietenkin tällä on 60 fps ja tässä voi käyttää tuota älypuhelinta wifi-yhteyden kautta, että tää on siitä hyvä. Ja itse asiassa mä ostin tän siksi, koska että tää maksoi 80, että hinta-laatusuhteelta ainakin mitä nyt näen, niin tää on erittäin hyvä. Ja tää ei jää tähän, että täällä on pelkkä kamera, vaan täällä on ihan kaikki. Täällä on kaukosäätimet, kypäräkamerat, nää käsirannekkeet, sitten mitähän muuta, joku autopidike, että sen saa auton alle kuvaamaan ja näin. Että täältä saa kaikki, ja GoPro on se itse tämä kaukosäädin, niin sekin maksaa jo ihan vitusti, niin meikä sai sen hinnalla ihan saatanan hyvän kameran ja vielä näitä varusteita vaikka kuinka paljon. Ja tässä on siis ensimmäinen varuste, en tiedä mihin tää tulee, mutta kumminkin, me laitan näitä varusteita tuohon lattialle vähän sen. Ja en tiedä kyllä yhtään, että mikä tääkään on, mulla on tossa joku itseasiassa tää on siihen kypärään just tässä helmet. Tässä näkyy nää, mitä tässä on kaikki mukana, niin tuossa pikkukuviossa. Niin tää on kypärään. Katsotaan vaikka mikä tää on. No tuossa ei oo mutta kumminkin. Sitten on tämmönen, en tiedä yhtään mikä tääkään on, mutta minäpä katon. Tää menee pyörään kiinni, eli moottoripyörään tai pyörään saa tän kiinni. Että tääkin on erittäin hyvä. Ja täällä on tää itse kaukosäädin. Elikkä tämmönen perus, tuossa saa kuvan, videon ja sitten virran katkaistua pois. Tämmönen todella ohut, hyvin taskuun menevä, erittäin hyvä. Ja tuommonen kaukosäädin. Tässä on akku tässä pussissa, siitä sen enempää. Tässä on laturi, USB-laturi. Ihan tämmönen perus. Täällä on jotakin ohjekirjoja, niillä me ei tähän hevon persettäkään. Sitten tää on varmaan, katsotaan äkkiä. Tää on joku suktion cup, en tiedä yhtään mikä tää on, mutta sen saa. Eikö tää on just se varmaan siihen auton koelaudalle menevä tämmönen pidike, että siitä voi kuvata. Ja sitten täällä on vielä tämmönen 3 metrin tämmönen joku teippi, mitä mä nyt luin tuosta. Ja sitten joku tämmönen pidike, tai tämmönen, ettei se tipaahan varmaan tuosta auton koelaudalta. Mutta sitten täällä on näitä helvetin lappuja ja lippuja, vaikka kuinka paljon täällä pohjalla. Otetaan kaikki täältä ulos, että saadaan tuo kamera itsestään pois tuosta. Ja nyt on siis enää tämä vaihe. Tää on ihan tyhjä täältä, niin kuin näette. Ihan tyhjä. Enää on tää kamera tässä. Ja tää on itse asiassa teipillä kiinni tässä sivussa. Otetaanpa tää tästä näin irti. Ja saadaan kypäräkamera pois täältä. Ja en tiedä, saatte sanoa ihan mitä vaan tästä kypäräkamerasta, että saattoi olla ehkä paska ostos, en tiedä. Itse sain niin halvalla, että tää oli nyt pakko testata tää Denveri-merkki, että GoPro kumminkin on meikälle aivan vitun kallis ostos, että sitä mie en ihan heti osta. Vaikka mie on saanut rippirahaa aika runsaasti, niin mie en haluaisi kumminkaan kuluttaa kaikkia massia, kun ei jää sitten kesäksi mihinkään massia ja näin. Mutta mie en yhtään tiedä, että miten tää saisi tästä pois, olisiko pyörittämällä. Nyt tästä lähti jotakin osiakin irti. Joku tommonen kumilenksu. Mutta tässä näin on se kypäräkamera. Aika tämmönen saman kokoinen mitä GoPro. Jopa kautta ottaa ton vesikotelon tästä vielä pois. Lähtisiköhän se näin? Kyllä se on varmaan tästä. Joo, tästä näin lähti. Tämmönen aika hyvä kotelo. Täällä on tää itse kamera. En tiedä, olisiko pienempi kuin GoPro. Tää on todella pieni ihan oikeesti. Ja tässä sivussa, tuossa noin, on tää USB-lataus ja sitten HDMI-paikka. Ja tuossa on tuo akun saa irti, tuossa on tuo open. Sitten siinä on tuo wifi-yhteys ja sitten
Mikähän vittu tuo on? En tiedä mikä tuo punainen painike on. Tuosta saa sitten päälle vielä sen tuosta napista mikä tuossa. Ja tuossa varmaan näkyy sitten tuota. Se aika paljon se on kuvannut. Ja vittu me on kopelannut tuota linssiä aika runsaasti. Että pakko vähän pyyhkästä tuohon. Mutta ihan hyvältä näyttää tää kypäräkamera. Aika pieni. Mutta laitetaan tänne takaisin tänne lootaan tää. Ettei tää nyt vahingossakaan tipaha mihinkään. Ja mitenköhän tää menee paikoilleen. Mä oon ihan kunnolla sisään tuohon. Joo, näin se meni. Noin, mukavasti napsahti kiinni. Ja erittäin hieno tää waterproofi koteilukin, että tuossa saa, tuossa on nuo painikkeet, tuossa päällä on painike, mistä saa sen päälle. Ja sitten tää on vielä kiinni. Mulla on jotenkin jäänyt nuo tuohon nyt kiinni, en tiedä pitääkö ottaa pois. Ja sitten tämmönen kumilenksukin lähti tästä irti. Mutta meikä koittaa nyt saada nämä kaikki kamat sisään, koska meikä on tehnyt viime unboxingun ihan äsken. Niin te ette usko kuinka paljon mulla on tässä. Me voin itse asiassa näyttää tän kaiken mitä tässä lattialla on. Elikkä siitä lähtee. Siinä on vaikka kuinka paljon roskaa. Roskaa ja lappuja ja lippua. Mutta onkohan se nyt ihan kohdillaan. Toivottavasti ja mun päätä ei meinaa näkyy. Toivottavasti tykkäsitte tästä unboxailusta. Painakaa sitä tykkää nappia. Ja nyt meikä on ihan oikeesti pakko lähteä sisälle. Täällä on niin paljon näitä sääskiä ja pisteisiä ja vaikka mitä. Mutta todellakin on todella raikas palata takaisin Suomeen ja näin. Mutta meikä menee asentelemaan nämä näppäimistöt, hiiret ja laitan tuon Denverin paikoilleen tuonne hyllyyn. Mutta mulla ei tällä kertaa enempää. Finarskatski kiittää kuittaa. Se on moro!